Näkemme seinä tyttölyseoa keskikouluun niin sanotusti 6 vuotta. Ja meillä oli semmoinen hyvin tiivis luokka. Ja kukaan ei pitänyt historiasta. Mutta meillä oli historian maikka, oli aivan fantastinen. Että me tapaamme nimittäin tyttöjen kanssa edelleen 2 vuoden välein. Ja sitten joskus nyt saa tavallaan mennä vuosi. Joka vuosi Seinäjoella ja Tampereella ja Helsingissä eri paikoissa, koska kaikki ovat suuntautuneet muualle asumaan. Jo osa asuu tietysti vielä Seinäjoella. Niin muistellaan meidän historian opettajaa Antero Tuomelaa. Ja ollaan kaikki sitä mieltä, että hän on meidän kaikkien itsetuntomme vahvistaja. Koska historia ei ole mikään mieluinen aine tytöille. Jotkut piti sitä, mutta minä en ainakaan, eikä moni muukaan. Ja sitten oli aina mukava mennä hänen tunneilleen. Ei koskaan pelottanut. Anterilla aina sitten, jos vaikka vastaus oli ihan päinmäntyä meni, niin Anteri sanoi, että no kyllä se vähän niinkin on. Aina vastaus tuli tähän. Hän aina niin kuin hyväksyi tavallaan vastaukset ja hurmaava opettaja. Ja nyt kun meillä on ollut näitä luokkakokouksia, niin sitten Anteri on ollut 3 kertaa jo mukana. Aina kutsuttu ja hän viimeksi kysyi, että miksi minut kutsutaan? Niin me sanottiin kaikki yhtenään, ei muut tullut edes mieleenkään. Ja sitten yksi vielä asia, Antero Tuomela jäi sitten eläkkeelle, niin me yllätin hänet ja lauloin yllättäen sitten niissä juhlissa, hienot juhlat pidettiin. Ja lauloisit siellä juhlan tästä päivästä teen ja se oli ikimuistoinen. Sitten me tanssimme vielä hänen kanssaan. Kultainen nuoruus. Joo.